Tervehdys kaikille myös minun puolesta ja kiitos. Kiitos Sanna esittelyistä. Nyt tosiaan seuraavan puheenvuoron aikana niin tuutte saamaan semmoisen pienen katsauksen siihen, mitä perheet itse ajattelee, erityislasten perheet siitä, mitä heidän arki on tänä päivänä ja miten palvelut siihen arkeen vastaa. Ei välttämättä ehkä mitään mullistavaa ja uutta, mitä ette olisi koskaan aikaisemmin kuullut, mutta ehkä pääpaino nimenomaan sille, että vaikka itse en ole läheinen, niin toimin tässä läheisten äänenä ja kerron niitä kokemuksia, mitä me ollaan sieltä nähty ja kuultu. Älä missään lapsuutta on tosiaan kehitysvammaisten palvelusäätiön tämän vuoden tai viime vuoden maaliskuussa aloittama hanke. Ja meidän tavoitteena olisi löytää ratkaisuja sille, että lasten ei enää nykyään tarvitsisi ajautua laitoshoitoon. Yhä vielä, vaikka kehasohjelma on käyty läpi, niin Suomessa on yli 100 lasta laitoshoidossa. Ja jotenkin me nähdään, että sille pitäisi löytyä jotain muitakin ratkaisuja. Oikeastaan pohja tälle meidän hankkeelle on ollut meidän aiemmassa yksi naapureista hankkeessa, missä nimenomaan laitosten kanssa paljon tehtiin töitä ja aikuisten kohdalla huomattiinkin, että se laitoksesta avohuoltoon ja lähiyhteisöön muuttaminen oli mahdollista, mutta kuten jo sanoin, niin lasten kohdalla se tilanne ei juurikaan lähivuosina ole muuttunut. Toinen semmoinen merkittävä hetki meidän hankkeen kannalta oli itse asiassa samainen tilaisuus vuonna 2015, missä THL:n pääjohtaja Juhani Eskola lausui nämä seuraavat sanat. Eli vammainen lapsi on ensisijaisesti lapsi. Vammaisen lapsen tulee saada nauttia kaikista lapsen oikeuksista yhdenvertaisesti muiden lasten kanssa. Hänellä on lisäksi oikeus erityisiin järjestelyihin, jotta yhdenvertaisuus toteutuu. Vammaisella lapsella on oikeus saada hyvinvointinsa ja yhdenvertaisuuden toteutumisen kannalta tarpeelliset tuet ja palvelut. Ja tämä on ollut oikeastaan meillä semmoinen lähtökohta, mihinkä me ollaan haluttu sitten meidänkin hanke nojata. Älä missään lapsuutta -hankkeella on neljä tavoitetta. Meidän tarkoitus on tunnistaa, kartoittaa, kehittää ja levittää lasten palveluita niin, että voitaisiin niitä vaihtoehtoja löytää enemmän. Se, mistä me haluttiin vahvasti lähteä liikenteeseen, oli se, että meidän ensisijainen tarkoitus on se, että perheet ja lapset itse pystyvät olemaan mukana tässä hankkeessa. Ja oikeastaan se on se mistä mä olen täällä tänään puhumassa. Eli viime syksyn loppuvuoden aikana me järjestettiin tämmöinen kenttätutkimus, ei siis mikään varsinaisesti tieteellinen tutkimus, mutta tutkimus, jossa haluttiin kysyä sitä, että miltä se perheen arki näyttää ja mitä perheet ajattelee palveluista. Ja nimenomaan niin, että se vastaus tulee perheiltä itseltään. Tähän tutkimukseen osallistui 15 perhettä ja tutkimusmenetelminä käytettiin haastatteluja. Osa perheistä halusi kirjoittaa päiväkirjaa, jota me sitten käytiin läpi, ja myöskin erilaisia pieniä tämmöisiä verkostokartta ja muita tehtäviä, millä he halusivat kuvata sitä omaa arkea ja omaa elämäänsä. Myöskin yksi tämmöinen isien ryhmäkeskustelu käytiin, mistä sitten saatiin aineistoa tähän tutkimukseen. Tutkimus herätti sen verran paljon mielenkiintoa, että meillä on myöskin Lapissa tulossa nyt tämän kevään aikana sitten vielä jatkoaineiston kerääminen, ja sen takia nämä tutkimuksen tulokset, mitä nyt tässä käydään läpi, on vasta alustavia, ei ole kauhean tarkkaan analysoituja, vaan lähinnä nostoja sieltä, mitä tähän mennessä on tullut. Kaikki ei ole Uudeltamaalta, suurin osa perheistä, joka osallistuu, on tältä alueelta, mutta jonkun verran muualta Etelä-Suomesta, mutta saadaan kevään aikana sitten vielä se pohjoinen Suomi katettua tähän mukaan. Tätä tutkimusta mun kanssa mä yritän hakea, missä on Merja ja Arja, en näe. Tutkimusta mun kanssa on ollut tekemässä meidän tiimistä, eli meillä toimitaan niin, että Kolmeneen palvelukeskus Rovaniemellä on meidän toinen tämmöinen kehittäjäkumppani, Rinnekotisäätiö täällä Etelä-Suomessa, ja meillä sitten suunnittelijat on Etelä- ja Pohjois-Suomessa, ja minä sitten heidän lisäksi. Mutta sitten ehkä siihen mielenkiintoisempaan osioon, eli siihen, mitä ajatuksia perheeltä nousi ja miten he oman elämänsä ja lastensa elämän kokee. Ei ehkä mitenkään yllättäviä kuvia siitä, mitä se arki on. Toisaalta ehkä niin kuin yhdessä innopajassa, se oli muuten yksi tapa, millä me näitä tuloksia tai aineistoa kerättiin, eli järjestettiin innopajoja, missä perheet yhdessä sitten pysty tuottamaan
tuottamaan sitä aineistoa. Mutta kuten yhdessä innopajassa tuli esille, että loppujen lopuksi se arki on aika kaoottista kaikissa lapsiperheissä. Mutta toki sitten kun puhutaan perheistä, joissa on lapsia, joilla on erityisiä tuen tarpeita, niin silloin se kaos ehkä on koko aikasta ja vielä varmaan potenssiin aika paljon vahvempaa. Se, mitä se kaos aiheuttaa, niin se aiheuttaa sitä, että vanhemmat koki, että he vahvasti eristäytyy. He ei enää pysty ehkä tapaamaan niitä vanhoja ystäviään, kenen kanssa he on aikaisemmin aikaa viettänyt, ja ihan puhtaasti siitä syystä, että se arki vie niitä voimavaroja niin paljon, että enää aikaa eikä järjestelyä siihen, että tapaisi muita ihmisiä ei riitä. Toisaalta se vahva viesti oli myös se, että kyllä me sen meidän lapsen kanssa jaksetaan, mutta jos joku siivoisi, joku pesisi pyykit ja hoitaisi tiskit ja laittaisi sen ruuan, niin se elämä olisi jo ihan erilaista. Eli niinkään sitä lasta ei koettu siinä sen kaauksen aiheuttajaksi, vaan kaikki se muu arki. Oli selkeästi pulaa niistä auttavista käsistä. Toisaalta se, mitä perheet toi vahvasti esiin, oli se, että se elämä on täynnä järjettömiä rutiineja. He itse kuvasi niitä nimenomaan järjettöminä rutiineina. Rutiineina, joista ei voi juurikaan poiketa, koska jos niin tekee, niin se arki hajoaa käsiin. Rutiineita, joita on toistettava päivästä toiseen, oli arki tai pyhä. Mun mielestä tässä on jotenkin hirveän hyvin tässä meidän kuvassa kuvattu Johanna Vuorenmaa tätä ajatusta. Täällä on lista, missä lukee näitä järjettömiä rutiineja. Se on pyykit, tiskit, aamupala, iltapala, välipala, palapala. Ja mun mielestä se ehkä niin kuin kuvastaa just sitä ajatusta, mitä perheet toi esille, että se on oikeasti alkaa meneen se arki ja se rutiinien määrä niin järjettömäksi, että siinä ei meinaa pysyä enää mukana. Toisaalta sitten etenkin äideiltä tuli vahva viesti siitä, että sen kaiken kaauksen keskellä he on tietynlaisessa hälytystilassa ihan koko ajan. He ehkä itsekin osaltaan ottaa semmoista roolia, että he on ainoita, jotka pystyy omaa lastaan hoitaan. Ja ihan vahvasti myönsivätkin, että heillä ei ole toisaalta halua, eikä ehkä uskallusta, eikä välttämättä rohkeuttakaan ottaa sitä apua vastaan, mikä mahdollisesti lähellä olisi. Ja vaikka olisikin tukihenkilö, joka olisi esimerkiksi lapsen kanssa harrastuksessa, niin silti äiti on koko ajan vahvasti puhelimen kanssa, koska hän pelkää, että jos jotain sattuu, niin hän on se, kenen on oltava saavutettavissa. Tässä ehkä vähän semmoinen niin kuin kahdenkinlainen kokemus, että se koettiin sekä negatiivisena, mutta myöskin siitä osa äideistä halusi vahvasti pitää kiinni. Mutta nämä edelliset asiat kun yhdistää, niin sen tietää, että jo pelkästään se arki ilman mitään sen kummempia vastoinkäymisiä vie niitä voimavaroja. Akku valuu tyhjiin aika lyhyessäkin ajassa. Tähän ehkä semmoinen, mikä nousi vahvasti esiin, oli se, että siinä vaiheessa, kun äidillä itsellä on pelko siitä, että se akku oikeasti menee niin tyhjiin, että hän ei tästä selviä, niin kun se tilanne lähenee, niin se kaikista pelastavin asia oli se, että on joku yksi sähköpostiosoite tai yksi puhelinnumero, yksi henkilö. Yleensä näissä tapauksissa ainakin, mitä tässä tuli, se oli yksi sosiaalityöntekijä, joka oli sanonut, että, tai lääkäri oli myös, joka oli sanonut, että voit soittaa mihin vuorokauden aikaan tahansa. Todellisuushan on se, että siihen numeroon harvemmin soitetaan, mutta jo tieto siitä, että se on olemassa, se auttaa jaksamaan. Toisaalta myöskin ehkä se viesti, mikä tuli äideiltä, jotka ei ollut enää ehkä ihan niin pienten lasten äitien, sanoi, että olisi hirveän tärkeää se, että esimerkiksi sosiaalityöntekijä huomaisi sen, aistisi sen voimavarojen vähenemisen. Sitä ei välttämättä osaa itse tuoda, eikä välttämättä ehkä itse huomaakaan, koska se tilanne on se, että akku on aivan tyhjillään. Ja että siihen hetkeen voisi saada sitä tukea. Toisaalta myös puhuttiin unelmista ja haaveiluista, ja aika vahva vastaus oli, että ei heillä ole aikaa siihen. Ei ole aikaa miettiä, mitä se elämä voisi olla, tai mistä minne lomamatkalle lähtisi, tai mistä itse haaveilen, kun se arki vie sen kaiken. Ja toinen ehkä semmoinen, mikä tuli siellä innopajassa vahvasti, oli se, että äidit kuvasi, että avioero leijuu koko ajan siinä heidän elämässään. Ne äidit, jotka siinä vaiheessa vielä parisuhteessa oli,
sanoi, että ihan pelkästään se, että auto hajoaa, niin siinä vaiheessa miettii jo, että nyt se on avioeron paikka. Asiat, mitkä ei millään tavalla liity siihen, mutta koko ajan kun on ikään kuin ylikierroksilla ja se tilanne on aika haastava, niin jotenkin sitä ajattelee helposti sen parisuhteen kautta. Ja ehkä se oli myös semmoinen, mikä nousi vahvasti, että mitä myöskin sitten vanhemmat pohti paljon, että sinänsä mikään parisuhdeterapia tai niin kuin parisuhteen tukeminen ei välttämättä ole vammaispalvelujen tehtävä, mutta että voisiko sitä kuitenkin sieltä saada. Sekä isät että äidit nosti vahvasti myös sitä että perheen tilannetta, että se on usein niin, että isät kokee olevansa ulkopuolisia. Ja he toi esiin myöskin sitä, että jo pelkästään meidän järjestelmä tukee sitä. Eräs perhe oli laskenut, kellä oli useampi erityisen tuen tarpeessa oleva lapsi, että heidän vuosimääräisesti heillä on 40 neuvottelua sen vuoden aikana, joka tarkoittaa sitä, että 40 kertaa, jos isä on työssä käyvä, niin hänen pitäisi järjestää itsellensä vapaa-aika, jotta hän pääsisi mukaan niihin neuvotteluihin. Ja jos näin ei käy, niin silloin vääjäämättä se äiti on se kontakti sinne vammaispalveluihin, jolloin myös se vastuu aika herkästi kaadetaan äidin niskaan. Isät ihan niin kuin lähetti tämmöisen toiveen, että he toivoo, että opittaisiin huomioimaan, että isät myös ovat osa perhettä. Ensimmäinen kosketus palveluihin on useimmissa tilanteissa se hetki, kun ollaan synnytyslaitoksella ja lapsi syntyy ja huomataan, että kaikki ei ole niin kuin yleensä. Tämä kuva, missä kätilö kurkkaa oven suusta ja huikkaa, että se on down, on ihan tosi tarinaan perustuva kuva. Ja tämä on ehkä se, mitä äsken kovasti kuuntelin myöskin edellisen puhujan Tillilän puheenvuorossa, että nämä on niitä hetkiä, missä todella tarkkaan pitäisi miettiä, mitä sieltä suustaan päästään. Lähestulkoon kaikki vanhemmat muistaa sen ensitiedon, miten se on annettu, kuka sen on antanut, sekä hyvässä että pahassa. Myös hyviä kokemuksia on paljon. Kokemuksia siitä, että on saanut sen tiedon ja oikeasti sitä lasta on osoitettu se arvostus. Niin kuin myöskin hoitohenkilökunnan puolelta heti sille lapselle ja silloin äidillä on heti ihan eri lähtökohdat. Toki myös isällä siinä kohtaa lähtee sitä perhe-elämää viemään eteenpäin. Kun taas sitten, jos se kokemus on heikko, niin se vieraantumisen tunne siitä lapsesta saattaa lähteä sitä laitokselta ja jopa ihan semmoista tunnetta tuli, että halusi kieltää sen lapsen ja jopa miettiä, että haluanko tätä pitää. Siinä vaiheessa, kun kotiin päästään, niin viesti vanhemmilta oli se, että palveluita ei puuttunut. Oli aika jopa semmoinen kaoottinen olo. Me saatiin tämmöinen sanapari kuin tolkuton parveilu. Ja se oli se, mikä kuvasi sitä hetkeä. Että ihmisiä tulee ja menee. Ihan aina ei oikein tiedä, mikä kenenkin rooli on ja mitä asiaa kenenkin kanssa käydään läpi. Jotenkin tässä kohtaa mietin Pinomaa Jyrkin monta kertaa kuulemaa tarinaa siitä, monenko viranomaisen kanssa on yhteydessä. Ja tämä on se, mitä perheet toi, että myöskin heti siihen alkuun. Että riittäisikö se yksi ihminen, kenen kanssa voisi keskustella. Mutta palvelut, kun meillä on aika pirstaleisia, eikä se tieto kulje ja sen tarina joutuu kertomaan aina uudestaan ja uudestaan, niin siinä vaiheessa, kun ne auttavat kädet on vähissä ja se pyykkivuori kasvaa, niin se voi olla aika turhauttavaakin. Ihan kuvaus oli se, että oli pyydetty perhetyöntekijä sen takia, että äiti saisi hetken levätä. Ja se, mitä he sai, niin tuli työntekijä, joka opetti keittämään puuroa. Eli se ajatus siitä, että mitä perhe oikeasti toivoo, mikä se palvelu on, mitä siinä kaoottisessa arjessa haluaa, niin olisi tosi tärkeä ymmärtää, eikä ajatella, että siellä tuen tarpeen takana on jotain muuta. Viesti tuli myös vahvasti siitä, että perheet ei halua tietää, mistä mikäkin palvelu maksetaan. Heille ei kuulu se viranhaltijoiden pompottelu, niin kuin tässä kuvassa pompotellaan palloa budjetilta toiselle. Että he ymmärtää, että eri palvelut saattaa tulla eri kustannuspaikoilta, eri viranhaltijat saattaa päättää eri palveluista, mutta he koki, että se ei ole sellainen asia, mikä kuuluu perheille. Ja että se on aika raskastakin seurattavaa. Ja toisaalta sitten myöskin
asia, minkä perheet sanoivat, että he hirveän hyvin ymmärtää, mutta että se tunne siitä, että viranhaltija välillä valitsee, että minkälaisten lasejen läpi hän katsoo. Katsooko hän budjettilaseen, onko ylhäältä tullut määräys, että nyt on säästettävä, vai katsooko hän sen korkean kritiikin laseen kautta. Ja se, mikä tänä aamupäivällä vahvasti tuli, niin tässä on paljon niitä alueellisia eroja, ja tämä on varmaan just se, mikä vaikuttaa siihen perheiden kokemukseen. Joskin tähän liittyen se kokemus, mikä perheillä oli, kutakuinkin kaikilla, oli kuitenkin se, että he kokee, että se lähityöntekijä tekee parhaansa auttaakseen perhettä. Mutta joskus heillä tilanne on myöskin se, että on tiettyjä palveluita ja meininki on, että ota tai jätä. Me puhutaan paljon räätälöidyistä ja palveluista ja yksilöllisistä palveluista, mutta se ei ihan aina perheiden mukaan ole todellisuutta. Ja ehkä tässä nyt just se ajatus, että jos tarvis ihan vaan apua siihen arkeen, niihin kodinhoitotöihin, niin siihen harvalla on mahdollisuutta ja oikeutta. Vahvasti tuli esiin myös se, että oma työ on sekä äideille että isille tosi tärkeä. Semmoinen hengähdyspaikka siitä arjen kaaoksesta. Mutta oliko äideistä, mä katson Tarja ja Meriaa, ei ollut yksikään, joka käy täyspäiväisesti töissä, eihän ollutkaan. Ei, mulla ei tässä niitä lukuja. Eli siellä on, niin kuin, mikäli töissä vielä käy, niin esimerkiksi 60% työaikaa. Ja mitä se vaatii, niin se vaatii tietenkin joustoa työnantajalta. Ja se on se, mitä sit välttämättä ei saa. Ja ehkä myöskin asia mihin tulisi tarttua. Toinen vähän tämmöinen pulmallinen tilanne on siinä vaiheessa, jos se koko ajan yllä leijuva avioero toteutuu ja oli sitten yksinhuoltajuus tai yhteishuoltajuus, niin etuuksien jakaminen, miten lapsi pystyy, jos ajatellaan monivammaista lasta, joka tarvii erilaisia vaikka kodin muutostöitä, taksikuljetuksia ja muita, niin yleensä päätökset annetaan, tässäkin kyllä poikkeuskuntia tuli esiin, mutta yleensä annetaan niin, että ne on joko äidille ja isälle. Ja tämä on ehkä taas se hetki, missä kohti niitä isiä saatetaan ulkopuolistaa, että usein se on äiti, kenelle hyväksytään. Ja pahassa tilanteessa tietenkin käy sitten niin, että lapsi ei esimerkiksi pysty käymään sitten lainkaan isänsä luona sen takia, että koti ei ole sellainen, missä pystyisi kulkemaan, tai että koulutaksi ei toimi, jos ajatellaan viikkojärjestelyllä hoitoa. Katri, 5 minuuttia. Joo. Sitten ehkä semmoinen aihe, minkä mä koen, että voi olla jopa jollain tavalla vähän tabu. Me esimerkiksi meidän säätiö kovasti puhuu läheisyhteistyöstä ja nyt pelottaa sanoa ääneen sana hankala vanhempi, koska me ollaan joskus puhuttu, että me ei voida semmoista termiä käyttää, sitä ei ole. Mutta se, miksi meillä tässä kuitenkin on esillä, niin se tuli perheeltä itseltään ja oikeastaan kahdessa eri niin kuin ajatuksessa. Se, että toisaalta niin kuin tuossa jossain kohti aikaisemmissa puheenvuorossa tuli, että pitää osata tietää ne omat oikeutensa, niiden perään pitää osata, tai niitä pitää osata vaatia, jotta palveluita saa. Ja ehkä se oli semmoinen keino, mitä vanhemmat ajatteli, että silloin minä olen hyvä vanhempi, kun minä puolustan lastani, kun minä vaadin niitä oikeuksia, ja näin toki onkin. Ja tietyllä tavalla ehkä myöskin se voi olla jonkunnäköinen tämmöinen niin kuin kunnia, että minä olen isä tai minä olen äiti, joka oikeasti vaatimalla saa ne palvelut. Ja tänään itse asiassa vielä huomasin, että Rovaniemen kaupunki oli äänestyksellä valinnut vuoden kaupunkiteoksi tämmöiset rautarouvat, jotka olivat puolustaneet lapsiensa oikeuksia niin, että kilpailutusta vastaan he olivat saaneet päättää oman kotinsa. Ja jotenkin mun mielestä tämä oli osoitus siitä, että myöskin yhteiskuntana me kuitenkin ajatellaan, että se tietyllä tapaa hankala vanhempi, se joka pitää sitä ääntä, on se vanhempi, ketä me arvostetaan. Ja myöskin se, mikä vahvasti tuli, niin oli, että vielä meillä on vallalla tämmöinen desibelidemokratia. Mitä kovempaa ääntä pidät, sitä paremmat palvelut saat. Toisaalta myöskin ehkä voidaan ajatella, että ne ihmiset on tienraivaa, ja kyllähän siitä on hyötyä monellekin muulle, mutta että vanhemmatkin kokee sen vähän ristiriitaisena. Tämä liittyy myöskin äskeiseen Tillilän puheenvuoroon, että miten näitä asioita kerätään. Siellä oli ihan suoraan, että etuuden hakemisessa korostettava puutteita.
Ja tämä on niitä hetkiä, mitä vanhemmat kauhulla odottaa, kun on listattava pahimmassa tapauksessa lasten kuulen sitä, että mitä kaikkia ongelmia on, jotta niitä palveluita saa. Ja toinen kohta on ehkä se, kun peruskoulu päättyy ja pitäis löytää toisen asteen opiskelupaikka ja niitä hylkykirjeitä tulee, niin miten siinä kohtaa pystyy sitä lapsen itsetuntoa kannattelemaan. Joskus myöskin peruskoulu. Peruskoulu tietenkään ei näin, että tällä kertaa valintamme ei kohdistunut sinuun, kirje lähetetään, mutta niin, että välttämättä kaikki koulut ei pysty lapsia ottamaan vastaan. Mä yritän nyt vielä. ei ole montaa kuvaa enää. Ihan varmasti ymmärrettävääkin, mutta kipu, se, että lapsi satuttaa, se oli se kaikista vahvin asia, mitä sieltä vanhemmilta nousi. Kun ei pysty puolustamaan itseään, ei oikein tiedä, mitä siinä tilanteessa voi tehdä, kun lapsi käy päälle, tai se voi olla joko pienempää tai suurempaa kipua, mitä aiheutetaan, mutta se oli ehdottomasti semmoinen tunne, mikä sieltä vahvasti niiden perheiden kohdalla nousi, kellä se on todellisuutta. Ja osittain siitä, osittain monesta muustakin asiasta, niin esiin tuli myöskin tämmöiset vanhemmuuden kielletyt tunteet. Ne kaikki tunteet, mitä äidit ja isät käy läpi, ja se, mitä he käy niiden tunteiden läpikäynnin vielä läpi, sitä syyllisyyden tunnetta siitä, että he tuntee ehkä vihaa lasta kohtaan, he tuntee ehkä vihaa itseensä aviopuolisonsa kohtaan, he ei hyväksy sitä omaa arkeensa, saattaa katkeroitua. Ja sitten sen jälkeen miettii, että voiko oikeasti ihminen omaa rakasta lastaan vihata. Mutta sitten viimeisenä kuvana vielä tämmöinen oikeastaan niinku semmoinen, mikä nousi tosi vahvasti positiivisena, ja se on ehdottomasti se sisaruus. Ne perheet, missä niitä sisaruksia on, niin nousi monella tapaa semmoisena voimavarana se, että niitä sisaruksia löytyy. Vanhemmat oli vahvasti sitä mieltä, että he ei halua sitä hoitovastuuta sysätä pienemmälle tai isommalle, riippumatta siitä, oliko vanhempi vai nuorempi kyseessä, vaan he halusi oikeasti pitää sen sisaruutena. Toki osa sisaruksista ottaa sitä hoitovastuuta myöskin itse, mutta tässä tuli vahvasti esille se, että vanhemmat ei halua heitä velvoittaa. Toisaalta vanhemmat oli myöskin tosi huolissaan sisarusten kuormittumista, siitä mahdollisesta häpeästä, mitä esimerkiksi koulussa voi tuntea, tai ehkä semmoinen niin kuin syyllisyyden tunne nousi myös, mikä on sisaruksilla siitä, että he on vammattomia, heidän sisarensa tai veljensä on vammainen, että miksi se valinta tässä maailmassa kävi näin. Mutta myöskin ehkä semmoinen ihana juttu oli se, että yksi perhe, missä oli aika vaikeasti vammainen tytär, niin kertoi, että se hänen veljensä tuo siihen taloon sitä eloa. Hänen kaverit käy ja kulkee ja pitää sen perheen mukana siinä normaalissa arjessa. Ikään kuin vie sen mahdollisuuden siitä, että hautautuisi sinne omaan kotiin yhden lapsen kanssa, niin jotenkin tuntuu, että totta kai sisarukset on voimavaroja myöskin sille lapselle, mutta ne on ehdottomasti voimavaroja niille vanhemmille. Näin, en tiedä pysyinkö ihan aikataulussa, mutta sanon vielä sen verran, että tämä ei tietenkään ei ollut koko kuva siitä, mitä vanhemmat ajattelee. Voi olla, että nousi paljonkin semmoisia ajatuksia, että en allekirjoita, mutta me tätä hommaa jatketaan ja katsotaan tuleeko eteläisemmän Suomen ja pohjoisemman Suomen välillä eroja ja mitä sieltä sitten löytyy sitten tarkemman analyysin kannalta, mutta nämä oli niitä teemoja, mitä sieltä löytyy. Kiitos. Kiitos Katri, pysyit esimerkillisesti aikataulussa, ei hätää. Muutamaan tai pariin kysymykseen olisi aikaa. Mä näen, että tuolla viestiseinällä oli joitakin, mutta onko yleisössä niitä, jotka haluaisivat ihan suusanallisesti kysyä? Ei näy äkkiseltään. Otatko sä Mira tuosta? Joo, no Katri onkin tässä suoraan vieressä. Kysymys, mikä kokemus teille tuli siitä, että miten vammaispalvelut ja sosiaalityö voisi auttaa muuttamaan erityisperheiden vahvasti sukupuolittuneita käytäntöjä? Joo, ehkä mitään ihan selkeää ratkaisua, tuskin sitä ehkä kysyjäkään odottaa on, mutta se mikä viesti sieltä tuli, niin nimenomaan se isien huomioiminen ja se, että niin kuin tuossa sanoinkin, että se lähtee jo siitä järjestelmästä osittain, että on mahdotonta työssä käyvän ihmisen
yrittää niin kuin järjestää niitä palaveriaikoja, että semmoinen niin kuin tehokkuus ehkä osittain liittyy myöskin siihen tolkuttomaan parveiluun, mikä oli niiden palvelujen kannalta, että jos se yhteyshenkilö olisi yksi ihminen, niin myöskin sitten isien olisi helpompi ehkä häneen tukeutua. Mä luulen, että me jatketaan, koska me ollaan